Joo, eli seuraavaksi minä näytän teille jääkalastustilan tästä Deeperistä ja on nyt tämän näköinen, kun tässä ei tapahdu vielä mitään. Mutta kohta siirrytään sitten, kun minä olin järvellä, niin katsotaan, että miltä se näyttää sitten, kun tämä homma, kun Deeper on veessä ja jiki rupeaa uimaan sinne. Joo, nyt ollaan Deeperi niin sanotussa jääkalastustilassa. Että kesällä pystyy niinku vertikaalia tällä tekemään. Ja siinä se keltainen viipa, mikä näkyy ruuhussa, niin ne on se minun jiki. Nyt minä nostan ylös sen. Koko ajan näkyy. Tekee tuommoista viipaa. Nyt siinä ympyrässä näkyy sitten 4,6 metriä veden lämpötila 24 astetta. Oranssi on pohjo ja sitten se oranssi alla niin kuin näette, niin se semmoiset keltaiset helluu. No nyt kun minä heilutan tätä, niin se tekee tuommoista. Siinä muuten lähti kalaa ehkä seuraamaan. Tuonne alas, jos rupeaa tulemaan viivoja. Viivoja, niin ne on kaloja sitten. Tuo minun viiva alle, jos ilmestyy jotain. Tuossa ne selvästi näkyy äsken, kun minä nyt tässä oikein keskittynyt, niin siinä lähti viiva seuraamaan. Nyt pidetään paikallaan tuossa. Tekee nyt tasaista viivaa. Tämä on kätevä. Hyvää päivää! Älkää säikähtäkö tätä ruskeaa kättä. On siinä nimittäin käet ruskit. Koko minä on kaattaa tämän koko ukko tänään ruskit. Järvellä nimittäin ruskettu ja vitu äkkiä. Niin kävin tuossa vähän kalloa koettelemassa ja sitähän on paljon kyselty, että perhohommista, niin kyllä sitä minä ruppen perhokalastamankin. Että jopa voipa syksyn aikana olla, että minä hommoja perhovehkeet. Että laajennetaan vähän sitä aluetta vielä. Meillä on sitten jikaus, meillä on heittely, virvelit, haavenkalastus, sitten perhokalastus. Kaikkea muuta voi tulla, mutta mitään niinku verkkokalastusta ja semmoista ei kyllä tule. Että mulla on siihen hyvä kysymys, että minkä takia minä kalastasin verkolla, kun minä saan kalloa muuten niin ihan syvä asti ja onpa tuosta syönyt sukulaisetti, että aina otan ommin tarpeeseen sen, minkä tarvii, että mitä tullaan syötyä ja joskus otan sitten sukulaisille. No sillä otin sitä sillalla, kun kävin kalassa, niin paljonko minä otin haakkeja, eikun ahventa ja kuhko, niin vielä 6 kiloa otin siitä. Mutta ne meni tosin 3-4 henkilölle ne kalat. Jakko, että silloin se mennä ruuasi, niin siinä ei ole mitään ongelmaa. Mutta niin kuin verkolla, niin ajatelkeen nyt, jos minä tässä verkolla ruppasin vielä kalastaa, niin eihän pidetä eikä häntä. Kalloa, sä oot joka päivä saman melkein kalloa, niin vielä verkkoja tänne vetelemään pitkin järviä. Ei. Ruotsissahan ei juuri verkkokalasteta. Mutta on siellä nimittäin paremmat kalaveet Suomessa. Varsin niin siellä Värmlandissa. Minä olen asunut siellä Värmlannissa, niin Väänäri ja Vätterin ja tämmöiset paikat, niin minä sanoin, että on kalaa nimi. Se on ihan uskomatonta siellä ne kalapeet, minkälaiset ne on. Ei tässä mitään, pitää körrytellä pikkuhiljaa tässä kattin päin. Ja vähän ruoan laittan tuossa ja näin nikkästi. On mukava ilma ja aurinko paistaa ja linnut lentää ja kesä on parhaimmillaan. Mut lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.